Jaya Radha Madhava Jaya Kunjari Hari Jaya Radha Madhava Jaya Kunjari Hari Jaya Radha Madhava Jaya Kunjari Jaya Radha Madhava Jaya Kunjari Hari Jai Gopina Vallabha Jaya Giridharadhari Jaya Giridharadhari Gopina Vallabha Jaya Giridharadhari Jaya Giridharadhari Jaya Gopina Vallabha Jaya Giridharadhari Jaya Jaya Yashodanandana Jaya Brajanarandana Jaya Brajanarandana Yashodanandana Jaya Brajanarandana Jaya Brajanarandana Jaya Yashodanandana Jai Brajanarandana Jai Brajanarandana Jaya Yashodanandana Jaya Brajanarandana Jaya Brajanarandana Jaya Yamuna Tiravanachari Jaya Kunjari Hari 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 Jaya Radha Madhava Jaya Kunjari Hari Jaya Radha Madhava Jaya Kunjari Hari Jaya Radha Madhava Jaya Kunjari Hari Jaya Gopina Vallabha Jaya Giridharadhari Jaya Yashodanandana Jai Brajanarandana Jai Brajanarandana Yashodanandana Jaya Brajanarandana Jaya Brajanarandana Jaya Yashodanandana
Krishna Krishna Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama Rama Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama Rama Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama Rama Hare Hare Jaya Jaya Prabhupada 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 Jaya Prabhupada Jaya Prabhupada Jaya Gauranitai Gauranitai Jaya Gauranitai Gauranitai Jaya Gauranitai Jaya Gauranitai Jaya Gauranitai Jaya Gauranitai Jam Sapat Pramhamsa Parivralakacharya Starasata Shilajaradas Sabai Sharanaravinda Bhaktivedanta Swamina Srila Prabhupada Ki Namacharya Haridas Thakur Ki Vinchakaho Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Ganadha Sivasri Gaur Bhaktivinoda Ki Gamandam Ki Jai Shri Madhur Ki Jai Shri Dwarkadham Ki Jai Shri Navadvip Ki Jai Shri Mayapur Dham Ki Jai Shri Dwarkadham Ki Jai Shri Saraswat Sang Ki Jai Srimad Bhagavad Gita Ki Jai Gopramanandi Kakune Kakantana Bhaktale Kakune Kakantana Bhaktale Kakune Kakantana Bhaktale Kakune Kakune Shiguru Vishwavaya Thank you.
Kiitos kaikille, että te tulette tänne kuuntelemaan Bhagavad Gitaa. Mikä tänään Krishna puhuu, niin meillä on se korkeamman saavuttamisesta. Se on luku 8 ja 7. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 Sä et ole taulu, niin mä luen sen läpi, voidaan katsoa käännös. Tasmaat sarveshu kaaleshu mam manushmara yudhyacha mayi arpitamano buddhir mamme vashyasya samsayaha. Tasmaat siksi sarveshu kaikkina kaaleshu aikoina maam minut anusmara jatkuvasti muista yudhya taistele cha myös mai minulle arpita antautuen mana mieli buddhi äly maam minulle eva varmasti Yeshasi saavutat asamsajaha epäilyksettä. Ja käännös. Krishna sanoo Arjunalle, Arjuna, sinun on siksi aina ajateltava minun Krishna-muotoani. Ja samaan aikaan täytettävä sinulle määrätty velvollisuus taistelua. Kun olet omistanut tekosi minulle ja kohdistanut mielesi ja älykkyytesi minuun, saavutat minut varmasti. Ja tähän Prabhupada selittää merkityksessä. Tämä Arjunalle annettu ohje on hyvin tärkeä kaikille niille, jotka ovat omistautuneet aineellisiin toimintoihin. Herra ei sano, että ihmisen on luovuttava hänelle määrätyistä velvollisuuksista tai toimista. Ihminen voi jatkaa niiden täyttämistä ja samaan aikaan ajatella Krishnaa, Hare Krishna-mantraa toistamalla. Tämä puhdistaa elämän olennon aineen liasta ja saa hänen mielensä ja älynsä syventymään Krishnaan. Jos vain laulamme Krishnan nimiä, meidät siirretään varmasti korkeammalle planeetalle Krishnan lokalle. Tasmaat sarveshu kaaleshu mam manushmara yudhyacha mayi arpitamano buddhir mamme vaishyasya samsayaha. Arjuna, sinun on siksi aina ajateltava minun Krishna-muotoani, samaan aikaan täytettävä sinulle määrätty velvollisuus taistella. Kun olet omistanut tekosi minulle ja kohdistanut mielesi ja älykkyytesi minuun, saavutat minut varmasti. Ja mä otin tämän säkeen, koska tää oli hyvin inspiroivaa, miellyttävää huomata, miten Srila Prabhupada voi tiivistää kaiken muutamaan riviin, kaiken olennaisen, mitä me teemme täällä Krishnan tietoisuudessa ja tässä liikkeessä.
Me omistetaan Krishnalle kaikki työ, mitä me tehdään. Me chantataan Hare Krishna mantraa. Puhdistetaan aineen liasta. Ja sitten me palataan Krishnan luo. Prabhupada osaa tarvittaessa myös sivukaupalla selittää asioita, laajentaa. Jos tarvii, niin voi tulla hyvin melkein sutra-muodossa. Kaikki mitä pitää tietää. Sanotaan, jos te tapaatte jonkun henkilö, joka on hädissä yhtäkkiä jossain tilanteessa, missä tiedätte, että teillä on vain minuutti aikaa ja hänen täytyy sanoa jotakin, niin tässä on kaikki. Hare Krishna mantra, chanta ja tee toimia samaan aikaan, puhdistuu ja palaa Krishnan luo. Saattaisi kuvitella, että jos vaikka yhtäkkiä olisi tilanne, että Bhagavad Gitasta pitäisi valita vain joku pieni osa, joka viedä mukana jonnekin, vaikka lentokentällä on vaikka yhä tiukempaa turvatarkastuksessa, sä täytyy viedä Bhagavad Gitan sinne ja sanoo, että no nykyisin tämä on liian iso, tämä painaa liikaa. Nykyisin voi viedä ainoastaan kirja, missä on yksi sää ja korkeintaan 10 riviä merkitystä. Ja sitten tällä selviäisi. Eli Krishna, hän haluaisi sanoa Arjunalle, koska Arjuna on kuitenkin sotilas, joka on epäröiden tässä haluamassa, hän haluaa luopua sotimisesta. Hän on näitä epäilyksiä, joita Krishna yrittää hälventää, niin Krishna sanoo, että ei Yudhyacha taistele, mutta aina kaikkina aikoina muista minua. Omista mielisi älysi minulle. Ja tällä tavalla istut elämään minussa. Ja sitten vähän väliä Krishnahan Bhagavad Gita sana tässäkin säkeessä on tämä samsaiha, että älä epäile yhtään tätä. Joten tämä tietoisuus Krishnasta on aina hyvin yksilöllistä, että Arjuna on taistelija, joten hänen kuuluu jatkaa velvollisuuksia samaan aikaan tehdä se tietoisena Krishnasta. Meillä on omat velvollisuudet sitten, joita meillä on tehtävänä erilaisissa elämäntilanteissa. Ja me lisätään siihen Krishna. Ja chantamalla Hare Krishna mantraa, johon sillä Prabhupada tässä kehottaa, niin me päästään yhteyden Krishna-energian kanssa. Krishna-energia on se, mikä innostaa meitä palvelemaan häntä. Krishnalla on muita energioita, me ollaan ehkä vuosien varrella tultu tutuksi muun energian kanssa. Krishna sanoo, hänellä on tämmöinen oma energia, Maya. Me suomalaiset sanotaan Maija vaan. Ja tämä on tämä illusorinen harhaenergia, josta on tarkoitus päästä sitten pois. Ja tätä mantraa chantamalla me sitten haluamme ottaa suojaa Krishnan henkisestä energiasta. Tämä Maya, joka nytkin on saanut Arjunan hämmennyksiin, niin se on myös, koska se on Krishnasta lähtöisin, niin hän kuvaa sitä, että se on myös jumalaista energiaa. Se on Daiviyesha. Ja sen vuoksi se on hyvin voimakas. Joten jos joku haluaa tietää, että miksi sitten Maya pitää olla, koska tämä maailma, missä me olemme nyt, se on ainoinen maailma. Ja Prabhupada usein sanoo, että tänne ollaan tultu, koska elävä olento haluaa kontrolloida materiaa, joten sen vuoksi tämä on ongelma henkiselle sielulle, koska me ollaan Aatmana eli henkisenä sieluna, me ollaan täynnä tietoa, me ollaan ikuisia ja hurmiollisia, joten sen keskellä ei oikein voi elää ainesmaailmassa yrittää sitä nauttia, koska sä oot täynnä tietoa. Joten, jotta tästä ei olisi tietoa, niin tarvitaan joku tosi raskas harha, illuusio, jotta elävä olento voisi sitten toteuttaa näitä aineellisia toiveita. Ja näin ollen tarvitaan tämmöinen illuusio. Ja näin Krishna pitää sitten se järjestää. Hänen energiataan
on ne sitten illusorisia energioita tai nämä sisäisiä henkisiä energioita, niin ne aina toimii täydellisesti. Krishnalla ei ole mitään energiaa, mikä olisi huitaistu jotenkin epähuomiossa, joka yhtäkkiä ei toimikaan. Krishna sanoi, että hän on se voima, joka pitää planeettoja kiertoradalla. Hän antaa loisteen auringolle. Ja kaikki toimii, niin kuin aurinko nousee aina aamulla aika prikulle niin kuin kuuluu. Huomennakin se nousee niin kuin astronomit ovat sen kalenterin panneet Helsingin kohdalle. Siellä oikein minuutin tarkkuudella. Ja astronomitkin luottaa, ei siellä ole mitään, että aurinko nousee 6.23 ja suluissa saattaa tulla 5 minuutin viive. Jos te olette siellä vaikka merellä taivaanrannalla, niin kun minuutti lyö, niin aurinko nousee. Ei tarvii naputella, että mitä siellä oikein tekeillä, vieläkään kuuluu. Joten Krishnan energia on aina täydellisesti järjestelmässä asioita tässä maailmankaikkeudessa meidän ylläpitämiseksi. Samalla lailla, kun Krishna kokee, että nyt tarvitaan luoda illusorinen energiaharha, niin Mayasta tulee täydellinen illusorinen energia. Se saa kyllä tehtyä hommansa, eli elävä olento peittyy tällä harhan kuorella. Tämä ei ole mikään semmoinen harha, niin kuin on näitä taikureita, joilla ne tekee näitä käsitrikkejä. Ja jotkut tekee jopa hyvin semmoisia suuria illuusioita, niillä voi olla siellä omissa esityksissä miljoonien arvoisia kaikenlaisia koneistoja, miten salaluukkuja, kaikenlaisia ihmisiä katoaa, niillä on näitä, miksi niitä sanotaan, illusionisti tai näitä on tämmöisiä. Niitä on myöskin, me tiedetään, että Indraprastassa Pandavin veljeksillä, niillä oli semmoinen palatsi, missä eräs harhataituri oli Maya Danava nimeltään, niin hän oli luonut semmoisen salin, missä lattia näytti, että se on ihan normaali kuiva lattia, mutta siellä oli vettä, johon saattoi roiskahtaa. Ja siellä, missä näytti olevan vettä, niin siellä olikin vaan pelkkä lattia. Mä olin itse asiassa viime joulukuussa Barcelonassa, siellä oli yksi kuuluisen arkkitehdin Gaudin talo, niin hänkin oli luonut, hän osasi myös näitä illuusioita. Hän oli tehnyt semmoisen korkean kerrostalo, siellä oli keskellä talo kuilu, jotta sitten asunnot reunusti ja seinät oli tehty, koska se oli meriaiheinen talo, niin vaaleansinisistä kaakeleista ja mosaikeista. Ja sitten siellä oli semmoinen parvekko kiersi ja parveke oli lasia, mutta aalto vaan lasia. Että nyt kun siellä oli nämä mosaikit oli vaalean sinisiä, niin tuli semmoinen illuusio, jos tulit kaiteilua, että siellä on vettä täynnä se kuilu. Paitsi kun sä katsoit kaiteille, niin se oli ihan tyhjä. Eli nämä on näitä tämmöiset harhantekijät, ne ei oikein riitä, kun tarvitaan tähän elävän olennon harhauttamiseen, niin Krishna pitää itse olla asialla. Joten tämmöinen puhdas henkinen sielu peittyy sitten aineellisella harhalla, energialla. Hänellä on siellä ensinnäkin kaikkein lähintä itseään on se vale-ego. Se ego, joka sanoo, että minä en olekaan sielu, mä olen tämä keho. Sitten meillä on tässä sakessa tänään ollut tämä manobuddhi, tulee mieli. Se on vähemmän hieno subtiili kuin ego. Ja vielä siitä eteenpäin äly on vielä karkeampi. Me ei nähdä älyä, me ei nähdä mieltä, mutta ne on siellä, me tiedetään, että ne on siellä. Ja sitten tulee nämä karkean kehon peitteet, jotka ovat pöstään, ne on kanssa vähän hyvin meidän aineellisia kehoja heitellään koko ajan. Tämä luku, mikä tulee myöhemminkin tässä, joka käsittelee näitä luonnonlaatuja, niin tietämättä luonnonlaatu, se heittelehtii meitä sinne tänne.
me nukutaan, syödään väriasioita ja se on tämä tamaguna, tietämättömyys. Rajaguna saa meidät juoksemaan, tekemään, luomaan, käyttämään energiaa, kiintymään tuloksiin ja unohtamaan Krishnan siinä työskennellessä. Ja hyvyys, se on parempi, siitä voi ponnistella ylöspäin henkisyyteen, mutta siinäkin on se ongelma, koska hyvyydessä menee hyvin ehdosteluna sielulla. Jos sanotaan ehdottaa vaikka jollekin hyvin oppineellekin henkilölle, että haluaisitko vähän kuulla Krishnasta, niin hän saattaa vähän nyrkistää nenää, että mitäs tässä ihan hyvin tässä menee, että älä saa huoli yhtään. Joskus toista. Joten tämä on hyvin täydellinen illuusio ja joku voi sitten vähän jopa miten sanoisi, vähän ajatella Krishnasta, että joo, kiitti vaan, että miksi tämmöistä meitä tekee, täällä sitä ollaan. No Krishna sanoi, että no sä halusit tänne. Niin, mutta tämä nyt meni vähän överiksi, että tässä kaikki vaan kärsii täällä. No Krishna sitten sanoi, okei, takas, minä konstit löydän. Koska Krishna on luonut nyt illuusion, jolle kukaan ei mahda mitään. Me ollaan nyt illuusion sisällä eikä omiin voimme sieltä päästä. Mutta Krishna voi luoda myöskin konstin, millä me voidaan päästä sitten hänen armostaan. Mutta näitä konsteja on ollut, me eletään nyt semmoista aikakautta, jolloin keinona on päästä harhasta, niin kuin Prabhupada sanoo, Hare Krishna mantran avulla. Että Krishna, hän on ylin illusoristi, mutta hän on myös ylin armollinen. Että kun Krishna, hän onko sitä kaikkia edellä, että mitä tahansa joku osaa tehdä, niin Krishna osaa sen tehdä paremmin. Hän osaa tehdä paremman harhan, hän osaa olla paremmin armollinen ja hän osaa löytää parhaimmat konstit, jos hänen omasta harrastaan pitää muiden päästä ulos. Ja kun hän sitten meidän aikakautta varten keksii tämmöisen menetelmän, jolla me päästään harhasta ulos ja oivalletaan meidän alkuperäinen henkinen tila, niin tietenkin eihän niin kuin vaan keksiä ja unohda kertoa sitä meille. Hän kyllä ilmoittaa, että tässä se nyt on. Niin kuin Kali Santaran Upanishadissa sanottu, että Harin naama eva kevalam. Harin nimi. Ja vielä Harin nimi ja vielä kolmannen kerran toista, että se on Harin nimi. Tässä intialaishenkisessä perinteessä, jossa on jotenkin tärkeää, mitä pitää terottaa, niin toistetaan 3 kertaa, että se menisi perille. Joten Harin nimi, na asti, naisti, eva kevalam, kalan asti, eva kalan asti. Kalin aikakauna, missä me ollaan, niin muuta keinoa ei ole. Ei ole muuta keinoa. Ja huomaa, kun mä 3 kertaa toista vähän myökyttelee kuulijassa. Ja tämä on niinku, hyvin oikeastaan, kun puhutaan Krishnan armollisuudesta, niin oikeastaan niinku, tämän helpommaksi voi asia tehdä. Et muina aikakausina oli, vaikka mitä edellytettiin itsensä oivaltaneita henkilöitä, hallita aisteja, meditoida pitkän aikaa ja nykyinen ihminen Manna Sumandamata hän on hyvin ensinnäkin elää hyvin lyhyen elämän. Hän on hyvin häiriintynyt helposti asioista, että hänelle, niin kuin Arjuna sanoi, että mielenhallinta on vähän aika suuri tehtävä. Joten Krishna antaa oman pyhän nimensä. Ja tässä teille sitten menetelmä. Ja tämän aikakauden aikana Kali Yuga, vaikka se on täynnä ongelmia, pulmia, virheitä, kun Bhagavatam viimeisessä kantossa laulussa sanotaan, että se on täynnä doshia, epäkohtia. Niin silti siinä on yksi etu tässä Kali-yugassa. Kirtanadeva Krishnasya, eli tämän Krishna-kirtanan avulla mukta sangha param rajet. Että voi saavuttaa itse oivalluksia, palata param maailmaan, palata henkiseen maailmaan. Ja tämä on niin kuin jotain, mitä jopa maata ylemmillä tasoilla niin kuin hämmästelet hetkinen, että mitäs noilla oikein tuolla, ne vaan chanttaa Krishnan nimeä ja sitten palaa jumaluutta, että mäkin haluan. Että monet sieltä tulee tänne, koska ne ajattelee, että ei tätä voi missata.
Joten tämä on sanottu, että se on, Prabhupada sanoi, että Sava chantat Hare Krishna, että se on helppo. Se ei tarkoita, että kaikki tapahtuu päivässä. Niin kuin joku hampaiden harjaminenkin on helppo, ennenkin nykyisin joku sähköhammasharja, mitä sä teet, sä vaan seisot. Mutta se täytyy tehdä joka päivä. Niin kauan kuin on jotain putsattavaa, niin koko elämää. Sen jälkeen, no meillä Hare Krishna mantra vielä, kun on putsattu pois liikaa, niin me yhä chantataan, koska se on, siinä on 2 aspektia Hare Krishna mantran chantamisessa. Se on päämäärä elämässä, koska Krishnaa ylistetään tämän mantran avulla, ja se on menetelmä, jolla puhdistutaan. Kun me ollaan puhdistuttu, niin me ei lakata chantaamasta, me chantataan lisää jopa henkisessä maailmassa. Mutta se on elämäntehtävä, se ei ole mikään projekti, joka loppuu pelkästään ensimmäisen vuoden jälkeen, vaan siinä pitää varautua, että siinä pitää koko ajan kuohia lisää tulee likaa pinnalle, kun chantaa mantraa. Ja sitten siinä vaiheessa sitten yhtäkkiä voi tämän mantran lausua ja huomata, että oikeastaan se bhakti tulee pinnalle, koska me olemme nyt peittyneet ja tämä antamus Krishnalle, se on siellä illuusion toisella puolella, se on illuusion vähän niin kuin tämä kaikki meidän ruumis ja aineelliset toiveet, se on kuin suuri monen metrin betonikuori, joka on siinä. Me ollaan hyvin niin kuin paketoitu täysin monella kerroksella. Ja Hare Krishna mantrassa se pikkuhiljaa alkaa vaikuttaa, että tämä kuori alkaa säröillä, sinne tulee pieniä rakoja ja siellä toisella puolella tuleva bhakti alkaa pikkuhiljaa. Krishna pudottaa sinne vähän bhaktia rausta meille, kun me chantataan Hare Krishna mantraa, että se tippuu sitten tähän nenänpäähän. Sitten me havahdumme, että mikä se on, mikä tämä on. Tämä on Krishnassa bhaktia. Tähän maistuu, että saisiko sitä lisää vähän. Ja sitten Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Rama, Hare. Se tavallaan niin kuin kiihdyttää tätä bhakti-yoga-harjoittajan intoa kuulla pyhä nimi. Ja tietysti kun puhdistuu, niin haluaa yhä tehdä enemmän Krishnalle. Ja mitä tapahtuu, niin pikkuhiljaa sitten karisee illuusio enemmän, että se ei ole vaan tässä meidän maijassa, ei ole ainoastaan säröjä, vaan rupeaa lohkeilemaan pois paloja ja pikkuhiljaa koko illuusio alkaa romuttua, niin kuin jos te olette jossain talossa, joka on romutettavissa, että yhtäkkiä ne iskee semmoisella katerpillarin palolle, että kaikki seinät rojahtaa ja sitten se illuusio siellä ja bhakti tulee sinne. Ja sitten tietysti se ei tapahdu myöskään päivässä. Tämä on ehkä, jos me katsotaan meidän miljoonien elämien skaalassa, niin hetkessä illuusio lähtee tässä viimeisessä elämässä. Jos me fokusoidaan tähän viimeiseen elämään, niin tämä on elämäprojekti, kun illuusio pikkuhiljaa karisee, kun me otetaan enemmän edistysaskeleita Krishnaa kohtaan. Ja kun me otetaan, niin yhä enemmän tullaan tietoiseksi Krishnasta. Me nähdään yhä siinä valossa koko maailma, miten kaikki elävät olennet on Krishnan osasia. Ja minne tahansa me katsotaan, me nähdään, että tämä on Krishna. Tähän on tämä, mitä sanotaan Brahma-bhuta-tasoksi, koska Krishna sanoi, että Brahmano pratisthaham, että hän on Brahmanin perusta. Että kun me palvellaan Krishnaa, me nähdään se hyvin henkilökohtaisesti, ei persoonattomasti. Ja tällä tavalla päästään pois tästä illuusiosta, josta Krishna sanoi, että tämä harha on sellainen, että koko maailma on siinä, eikä kukaan tunne mua. Joten Krishna Bhakta läpäisee sen ja hän antautuu ja Krishna sanoikin, että tämä on se tila, kun on täysin omistautunut nyt sitten hänen palveluksessaan, että tämä Maya, sen sitten voittaa. Mame vaya prapajante, mayam tam tarantite. Eli kuka minulle antautuu, niin hän hyvin helposti ylittää tämän illuusion. Vähän niin kuin on verrattu, että jos joku vasikka astuu mutaan, niin se on semmoinen pieni lätäkkö, me astutaan sen yli.
että semmoiseksi lätätöksi muuttuu sitten tämä aineellisuuden valtameri, jossa me uidaan tällä hetkellä ja räpiköidään. Eli tämä on Krishna, kun on ylin armolle, niin hän tekee tämmöisen, että jopa me, jotka ollaan hyvin pieniä, niin me pystytään silti ylittämään Krishnan illusorinen energia, vaikka se on voittamaton muuten. Ja Prabhupada sitten mainitsee, että tämä tuleminen Krishna-tietoiseksi ei tarkoita mitään erikoista mystistä, että tämmöinen henkilö, joka on tällä tavalla Krishna-tietoinen, hän jatkaa omia velvollisuuksia. Hän puhuu näitä Arjunalle, että Yudhyacha, koska hän on soturi. Mutta se, että miten nämä velvollisuutkin näkee, niin kuin Prabhupada itse esimerkiksi, niin hänellä oli velvollisuuksia, koska hän ei ollut niin kuin joku koko päivä tuommoinen munkki juuri missään vaiheessa, paitsi ehkä voidaan sanoa, hän asui temppelilaitoksessa viimeiset 10 vuotta, koska hän itse loi ne temppelilaitokset, niin hän eli sitten ashramassa. Mutta muuten, mitä hän sitä ennen teki, niin hän oli perheellinen ja hänellä oli yritys, hän myi lääkkeitä, hän valmisti niitä. Ja monet hänen oppivelistä, jotka asuivat temppelissä, ne vaan näki hänet, että no, tämä on tämmöinen kolikko, missä laskee, siellä on sitä bisnestä, laskee niitä kolikkoja, näki vaan niin tämän. Ja Prabhupadan oma isä, niin hän ei missään vaiheessa asunut ashramassa, hän oli myös myyjä, hän oli vaatekauppa, joten mitä hän teki, niin hän siellä istui pöydän takana myös sarjoita, mitä tahansa hän teki ja yrityksessä, mitä sä teet, voisi sanoa, että on tuon Maijaa, kun sä vaan katsot, mikä sari, onko tämä Purisari, onko tämä Etelä-Intiasta ja paljonko tuossa pannaan alvia valtiolle ja sit sä istut siellä, että tämähän on business. Mutta Prabhupada sanoi isästään, että joo, mutta hänen oikea business oli, kun hän tuli kotiin ja alkoi palvoa Krishnaa ja chantasi Hare Krishnaa, joten tämä on se, että mitä täällä on korvien välissä, kuinka paljon ihminen kun näkee asiat Krishna-silmien läpi. Että nämä on sitten näitä fyysisiä asioita, joista ei tarvitse liikaa takertua, koska Krishna sanoi, että joka tapauksessa täytyy tehdä töitä. Jos sä haluat syödä, ja sun täytyy syödä, jos sä haluat jaksaa chantata Hare Krishna mantraa, niin ne kuuluu yhteen. Ja näissä fyysisissä puolissa on sitten, niistä tulee aina ongelmia. Sanskritiksi ongelma, jos sulla on joku este elämässä, niin siellä on sellainen sana kuin Durga. Durga on myös Jumalan tarjota palveluita, mutta se viittaa esteisiin, joten niitä tulee olemaan. Ja Krishna ei halua, että me liikaa hermostutaan tämän maailman pakollisten pulmien kautta. Hän sanoi, että kaikki nämä hän sanoi, Machittaa Sarva Durgani, Matpasaram Tarishyasi. Eli kaikki nämä durgat, niin sä voitat mun armosta. Sä voitat ne, koska hän on siellä läsnä. Joten meidän elämä voi näyttää joskus kaoottiselta, koska tulee jotain karmaattisia seurauksia välillä edellisistä elämistä, mitä opetetaan tässä elämässä. Mutta se, mitä meidän kuuluu, on jatkaa tätä bhakti-joogaa. Me jatketaan Hare Krishna mantran chantamista, me jatketaan Krishnan muistamista. Maamanusmaram. Ja tällä tavalla pikkuhiljaa me hivuttaudutaan me alkuperäiseen tietoisuuden tilaan, joka sitten, kun on aika jättää tämä nykyinen keho, niin me ollaan sitten valmiita menemään henkiseen alkukotiin Krishna-tietoisina. Ja se on se elämän täydellistymä. Tässä oli kommentti ja kommentaari. Onko jollain ehkä aiheesta syntynyt jotain kommentteja lisää tai kysyttävää? Joku sanoi, että Prabhupada piti keskimäärin 20 minuutin luentoa. Tämä ylittyi 5 minuutin, mutta tämä oli tämmöinen teema, miten voit tiivistää tänään.
voi tiivistää tietoa, sen ei tarvitse aina venyä pitkään. Niin. On kysytty, että voiko kristittyisyyttä harjoittaa yksin. No yksin ovat monet harjoitelleet, jos sä elät jossain kaukana muista, jos sulla on siellä Bhagavad Gita, niin mikään estä sitä lukemasta. Nyt täytyy muistaa tämmöinen, kun Prabhupada on maininnutkin jossain yhteydessä, että unohda koko juttu, mutta sitten täytyy muistaa aina se yhteys, missä jotain on sanottu. Että kun Prabhupada tuli länteen ja hänen ensimmäinen kuulijakuntansa koostuu huumeista käyttävistä hipeistä, joilla oli vaikea edes keskittyä mihinkään enempää kuin minuutin verran. Ja jos siinä kuulijakunnassa sitten, kun hän yritti vähän saada viestiä perille, että chantatkaa Hare Krishnaa ja luopukaa näistä ja noista asioista, mitkä häiritsee. Ja joku saattoi sanoa, että saako tämä yksinkin olla, niin siellä toikkaroi tai oopimivallassa, niin Prabhupada saattoi hyvinkin kätevästi vastata, että ei unohda koko yksin toimiminen, koska siinä tilassa, kun ne ei ymmärtänyt mitään kristillisyydestä, niin siinä oli suuri voima, että harjoitetaan kristillisyyttä yhdessä. Ja joka tapauksessa siinä se on yhä suuri voima siinä, että me ollaan paljon korkeammalla tasolla. Mutta jos tilanne semmoiseksi muodostuu, niin Hare Krishna mantra, se toimii, vaikka sen lausuu myös yksin, eikä ympärillä ole muita jonkun äänekkään kirtanan kanssa. Joten lopulta meidän pitää keskittyä siihen omaan toiveeseen, mitä me halutaan. Siellä missä on halu, niin siellä on kyllä konstit. Voi organisoida elämänsä niin, että voi maksimoida omat edistysaskeleensa. Sitä varten Krishna Prabhupada perusti yhteisö, se on koko idea, että tässä on niinku koolla ne, jotka ne uskoo Krishnaa, me halutaan palvella Krishnaa ja yhdessä me tehdään se hauskemmin. Krishna sanoo Gitassa, että minun bhaktani ne yhdessä valaisee toisiaan ja ylistää yhdessä, joten se on mitä ne henkisessä maailmassakin tekee. Mutta sitten on semmoisia, jotka on monet ihmiset erustuneet, että jos ne on vähänkin semmoisessa paikassa, missä on useampi kuin 2 ihmistä, niin ne häiriytyy, joten me haluamme, että kukaan häiriytyy. Että jos semmoinen henkilö on inspiroituneempi yksin, niin joka tapauksessa kristitietoisuus, se on hänen sydämessä, sen voi kaivaa myös yksin esille. Joo. Bhaktoilta saa armoa, että siinä, kun Bhaktojen kanssa harjoittaa kristitietoisuutta, niin siinä saa semmoista ekstra tuuletus. On vähän niin kuin, etenkin jos on aloittanut kristitietoisuuden, niin Bhaktat ne voi vähän työntää niin kuin autoa liikkeelle sitä takaa tai niin kuin moottori kunnolla käynnistyy ja tulee semmoisiksi kristitietoisuuden harjoituksiksi, missä ei koko ajan jonkun tarvitse kaitsia ja käskeä, että nousepa chanttaamaan. Joten tämä yksin harjoittaminen, se on mieluummin niin, kuin ei ollenkaan. Nämä on hyvin tämmöisiä kysymyksiä, jotka on vähän niin kuin ajan paikan mukaan myös. Ei ole hyvä aina liian absoluuttista lausua, koska tämä maailma on suuri ja siinä on paljon ihmisiä, jotka on eri olosuhteissa. Onko muita kysymyksiä vielä? Niin? Tähänkään ei ehkä aivan absoluuttista vastausta löydy, mutta olisin kiinnostunut mietteistä, kun mehän olemme täällä harjoittelemassa, ja kun harjoittelemme Hare Krishna mantran toistamista, niin välillä tulee tällaisia työlään tuntuisia työvaiheita, välillä sitten taas tulee nautinnollisen tuntuisia vaiheita. Onko niillä jotenkin erilainen arvo, tai onko tällaisessa luokittelussa ylipäänsä mitään järkeä? No, siinä on arvoa tietysti, koska Krishna, hän aina välillä testaa, että kuinka se vakavin me ollaan asian kanssa. Joten nämä hetket, jolloin meitä ei elämä suju, jos me silti palvellaan häntä ja pannaan parasta jopa silloin, kun esimerkiksi chanttaaminen ei suju,
Se on niin kuin merkki siitä, että Krishna näkee, että oikeastaan se ei ainoastaan kiinnostunut paljon, kun menee hyvin, vaan hän on kiinnostunut myös silloin, kun ei mene hyvin. Koska muuallakin tässä Krishna sanoi, että alussa kaikki tulee, koska ne on joku ongelma. Ei niitä sitä Krishna kiinnostaa, mutta ne nyt on hyväksyneet, että Krishna on turvapaikka, koska niillä nyt puuttuu rahaa tai ne on muuten vaan uteliaita, ne haluaa tietoa tai menee huonosti. Sitten ne tulee Krishnalle ja sitten kun se homma hoituu, niin okei, se oli ihan kivaa, mutta nyt taas pärjään, kiitos. Joten Krishna vähän katsoo, että mikä se on se, jos raapastaa vähän sydäntä siellä, niin kuin, onko se mikään se perimmäinen motivaatio. Että siksi joskus hän niin kuin antaa menneestä, ahaa, tuossa on tämmöinen huono karma tuolla henkilöllä, niin mäpäs käytän, sitten panon se tohon. Ja sitten hän jää siihen katsomaan, että mitä me tehdään. Joten siinä tilanteessa, kun ei mene hyvin ja chanta menee, on päin honkia, niin siinä on tilaisuus niin kuin saada extra mercy, näyttää Krishnalle, että mä oikeastaan tällä sun takia, että vaikka mitä olisi, niin minä aion jatkaa. Eli tämmöinen päättäväisyys siinä voi kasvaa tämmöisissä vaikeuksissa. Ja Rupa Goswami, hän painottaa niin kuin päättäväisyyttä yhtenä tekijänä, joka on tärkeä, mikä ylläpitää meidän bhakti-harjoittamista läpi elämän, päättäväisyys. Sitten toinen on se innokkuus. Ja päättävyys, innokkuus. Muistaako kun se kolmannen pandit? Kärsivällinen, koska ei se heti, kun me sanottiin, että kun sieltä rupeaa lohkeilemaan illusio, niin se vie aikaa ja sitten tulee pikkuhiljaa sitä enemmän sitä bhaktia. Joten joskus meillä on sellainen palvelus, joka ei edes niin sovi meidän luonteelle, ja meitä oikeastaan huvittaisi tehdä se pätkääkään, mutta Krishnan takia me tehdään se. Ja tämähän, jos me vähän niin kuin otetaan se vähän, käännetään sen nurin, että jos meillä on joku henkilö, josta me tiedän, että se vähän niin kuin tykkää meistä syystä tai toisesta. Ja meidän tähtäimmehän menee niin kuin johonkin huonoon säähän, ja hän ylistää meitä siellä, vaikka ei tarttisi, niin joku niin näkee vaivaa meidän takia, niin se on heti vähän niin kuin, niin Krishna on myös henkilö, että jos me vaikeuksien keskellä kanssa tsempataan, niin siitä saa semmoista armon sadetta vähän tästä. Joten ei tarvitse etsiä vaikeuksia, mutta jos me huomataan, että nyt on semmoinen vaihe, niin me voidaan niin kuin käyttää se hyväksi. Esimerkiksi joku tulee huutaa saarnat ja siellä nyt tarjotte tätä prasadaa tai kirjoja, että sitten tulee näitä huonoja päiviä, kukaan ei osta tai sitten joku karjuu teille, niin te näette, että te opitte näkemään, että tämäkin on niin kuin Krishnan toiset kasvot, että nämä vaikeat tilanteet myös Krishna on kontrollissa sielläkin ja sitten hän katsoo, että miten te diilaatte sen asian kanssa. Muuta? Niin. No se yksi sellainen kysymys, että millainen merkitys sitä pyhiinvaelluksella on, että onko se huonoa käytöstä vähän Krishnaa kohtaan, että en jaksa vaipautua mennä, koska selvähän se on, että se tuo paljon lisää nostetta ja sitten kuinka useasti sen voi käyttää niin hyväkseen. Niin tällainen. Tämä on aika yksilöllistä, että Narottana Thakura oli suuri acharya perinteessä keskiajalla ja hän ei niinku viitsinyt mennä Vrindavanaan, koska hän pani semmoisen argumentin, että hänen mielensä on häiritynyt Vrindavanassa, joten hän tykkäsi olla vaan siellä, missä oli. Ja sitten jotkut on vähän herkkinä, pyydysmatkat voi olla, niistä voi selkoissa sairastua ja muuta, että riippuu myös vähän iästä, että miten sulla tämä kestävyys intialaisissa oloissa. Ja jotkut taas käy siellä säännöllisesti ja on siellä kotona, että tämä on aika yksilöllistä. Prabhupada kuitenkin halusi, että me käydään siellä, että siellä joskus on hyvä käydä. Ja jos sitten tavallaan toisen, niin ei saa mentyä pyörässä paikalla. Nykyisin voi ainakin katsoa DVDtä monen tunnin vaellusta Vrindavanassa, Navadvipassa, niin että kyllä siitä irti saa, mutta kyllähän bhaktat niinku, ne tykkää käydä paikassa, missä Krishna on elänyt, mutta siitä ei pidä ottaa mitään semmoista stressiä. Että
herra Chaitanya, niin hän oli Krishna itse, niin hän otti sannyasia ensitöikseen halusi Vrindavanaan. Ja hänen palueensa, ne halusi, että hän siitä ei lähde Vrindavanaan, jää heidän luokseen, ne vähän huijasi häntä, että kun hän tuli Urmiossa Gangesyöllä, niin ne huijasi, että tämä on Jamunajoki, ja hän luuli, että hän on Vrindavanassa. Ja sitten Advaita Acharya tuli herra Chaitanya luo ja sanoi, että herra Chaitanya kysyi, että mitä sä teet teillä Vrindavanassa? Ja Advaita Acharya sanoi, että missä tahansa sä oot, siellä on Vrindavan. Eli jos meillä on Krishna, niin Prabhupada hyvin monessa paikkaa sanoo, että jos teillä on Krishna mielessä, niin siellä on Vrindavan. Joten jos haluatte, niin menkää. Jos ette, niin kukaan ei painosta. Onko muuta vielä? Jos ei ole muuta, niin ohjelmassa seuraavaksi meillä on Damodar-kuukausi, jolloin Krishnalle Damodar muodossa voi uhrata tuikkua. Me lauletaan samalla. Joten tosi kiitos kärsivällisestä kuuntelusta. Hare Krishna, Bhagavad Gita ki jai. Jai. Joten nyt me uhrataan tämmöisiä lamppuja Damodar-kuukauden kunniaksi. We will offer some lamps to Lord Damodar.